Terve! Mä oon siis Ville. Te ootte kaikki periaatteessa uusia. Kukaan ei tiedä tästä aiheesta, mistä mä meinaan teille nyt puhua. Mä oon siis päihdetyöntekijä, koulutettu siihen, mutta itse henkilökohtaisesti en halua puhua päihdetyöstä enkä koe sitä tarpeelliseksi edes teidän kohdalla. Mun mielestä on paljon parempia asioita, mistä voidaan puhua kuin päihdeongelma esimerkiksi. Mä en ole koko elämääni ollut päihdetyöntekijä, sen voi ehkä arvatakin. Ja mä oon nähnyt kaiken näköistä elämässä ja kokeillut kaiken näköistä elämässä ja sit myös korjannut sen kaiken itse omasta elämästäni ja tehnyt sellaisen muutoksen, millä muuttuu ei pelkästään, nyt en puhu päihteiden käytöstä, vaan kaikki elämänhallinta. Kaikki mitä te teette, niin se tavallaan on elämänhallintaan. Liittyy se rahan käsittelyyn tai päihteiden käsittelyyn tai saatte koulutuksen ja työpaikan, niin kaikkiin liittyy, että itse hallitsisi sitä omaa juttua. Tällä hetkellä esimerkiksi teillä elämänhallintaa vähän haittaa se, että lastensuojelu hallitsee teidän elämää tällä hetkellä aika paljon. Joku muu päättää teidän asioista ja se sama tulee jatkumaan, jos tekee vääriä valintoja riittävästi. Vankeinhoitolaitos esimerkiksi päättää monen ihmisen elämästä tällä hetkellä maailmassa. Ja on monia muita tahoja, mitkä voi päättää teidän asioista, mutta siihen pystyy vaikuttaa itse, että pystytte itse ottamaan ohjat siitä omasta elämästä ja hoitaa ne omat asiat just niin kuin te haluatte. Mikä tässä mun tekemisessä on merkittävä ero siihen päihdetyöhön, yleensä päihdetyössä puhutaan, siinä on keskiössä teidän päihdeongelma ja käsitellään sitä ja selviydytään sen kanssa päivästä toiseen. Mä unohtasin sen kokonaan, minua ei kiinnosta. On hyvä tiedostaa, mikä se ongelma on ja mistä on asiat lähtenyt, miksi ollaan tässä esimerkiksi. Mutta mun mielestä mikä olisi kiinnostavaa toteuttaa ennemmin kuin jonkun muun tekemä päihdekuntoutussuunnitelma, niin voisi olla esimerkiksi sellainen, jos mä kysyn, että onko sulla jotain unelmia, onko sulla jotain tavoitteita. Löydetään se unelma sieltä, ja kun se unelma laitetaan siihen sen päihdeongelman tilalle, mitä nyt normaalisti katseltaisiin, että sulla on tässä tällainen ongelma, että tehdään nyt hirveästi töitä tänne eteen. Me laitetaan siihen sun unelma siihen tilalle ja aletaan tekemään töitä sen eteen. Mä annan sulle vähän neuvoja, miten sä voisit sitä alkaa työstää, miten sä voisit edetä ja mennä sitä unelmaa kohti. Ja sitten kaikki työ, mitä sä teet, niin sä teet siis sen eteen, että sä toteuttaisit omia tavoitteita ja unelmia. Kun toisessa vaihtoehdossa periaatteessa teet sen kaiken työn vaan sen negatiivisen asian kanssa painimiseen ja sä et sillä tavalla periaatteessa samalla etene samaa vauhtia sinne sun omiin tavoitteisiin. Sä saat vaan sen yhden tavoitteen ratkaistua siinä, mikä on se, siinä tapauksessa se päihdeongelman hoitaminen. Ja nyt se menee taas sit niin, että sit jos sulla on se unelma siinä maalitauluna koko ajan niin, että sä muistat sen. Meillä kaikillahan on tietenkin tavoitteita ja unelmia, mutta se, että muistat sen joka aamu, mitä varten mä teen juttuja, se unohtuu, tulee tehtyä vähän jotain kivaa, vähän säädeltyä ja se unelma yleensä menee etämässä siinä, kun sä rupeat tekemään niitä valintoja päivän mittaan. Jos sä muistasit sen, niin se unelma itsessään ja sen kanssa työskentely sulkee pois sellaisen käyttäytymisen sun elämästä, mikä haittaa sitä unelmaa. Ja näin siis tää tapahtuu konkreettisesti, mä oon itse nähnyt sen omassa elämässä. Mun ei tarvitse luopua mistään, vaan mun tarvii taistella kovemmin sen eteen, mitä mä haluan. Ja siinä kohtaa se ei tunnu samalta, että mä lopetan jonkun asian tekemisen, koska ei, lisään tehoa siihen, että saavutan jonkun asian. Eli siis nyt puhutaan sellaisesta menetelmästä, minkä mä oon itse kokeilemalla itseni halusin muuttaa oman elämäni, asuin vuodella Andalusiassa. Ja ajattelin, että mä en pääse, mä oon jumissa, mä en tiedä mitä ensi kuussa mun elämässä tapahtuu ja kaikki oli, siis huomasin, että mä oon elänyt 17 vuotta ulkomailla samassa tilanteessa koko ajan, että ikinä ei tiedä mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Päätin, että siis mä haluan päättää, mä haluan tietää mitä ensi viikolla tapahtuu, mä haluan itse päättää missä mä oon ensi vuonna ja mitä mä teen. Että se ei riipu jostain tuurista ja mitä tapahtuu ympärillä. Kasasin tiettyjä elementtejä siihen ja siitä syntyi El Camino-menetelmä. El Camino tarkoittaa tietä. Tämä on hirveän yksinkertaista. Tämä ei ole sellaista, että
kuka haluaa tehdä tätä mun kanssa, niin mä en tule olemaan hiilostamassa teitä jatkuvasti, että pitää tehdä jotain. Tätä tarvii tehdä muutamia kertoja. Sanotaan, että jos mä kerkeän tekemään 6 kertaa teidän kanssa tätä, niin mun osalta siinä on enemmän kuin tarpeeksi. Se on varmasti riittävä määrä. Tämä ei ole siis sellaista, että pitää koko ajan olla siinä. Tätä pystyisitte tekemään te itsekin, mutta siinä on etu, jos siinä on ohjaaja mukana, koska siinä pystyy antaa neuvoja, pystyy nopeuttaa sit tekemistä ja oikaisemaan. Eli kaikki perustuu pelkästään siihen, että saadaan muistiyhteys teidän omista unelmista siihen hetkeen, kun te teette valintoja, että osaisitte pitää mielessä, mitä te haluatte elämästä. Siis nyt ei ole kyse mitä minä haluan tai mitä Sossu haluaa tai mitä tämä laitos haluaa, vaan se, mitä te itse haluatte. Ja siihen mä pystyn auttamaan. Siis mä en pysty muuta lupaa kuin sen, että unelmat toteutuu. Mä opetan, mitä se tarkoittaa. Eli tämä tekeminen on sellaista, että me istutaan yhdessä. Ensin me kuvataan meidän oma tie, miten te itse näette oman tien siitä, mikä teillä on nyt tilanne ja mihin te olette menossa, mitä te haluatte, että teillä on tulevaisuudessa. Tämä ensimmäisen kohdalla ei ole niin kuin hirveän konkreettista merkitystä muuta kuin, että se antaa vähän taustakuvan teille siitä, mistä ollaan lähdetty ja mihin ollaan menossa. Ja muistutan, että tässä on kysymys siitä, että sen takia etitään kuva ja liimataan se tänne, että teille syntyy itselle muistikuva siitä. Se ei ole siis askartelu se juttu siinä, vaan se on väline saada muisti sillä asialla. Toisena on sellainen kohta, missä puhutaan harrastuksesta tai onnistumisesta. Lähinnä tarkoittaa nyt onnistumisen tunnetta. Eli sellaista tunnetta, kun teillä on ollut jonain hetkenä elämässä sellainen fiilis, että kaikki on helppoa. Se menee ohi yleensä jossain vaiheessa, mutta se, että se menee ohi, niin se on teidän oma valinta. Et sitähän ei kukaan muu määritä, kuinka kauan te pystytte pysyä siinä onnistumisen tunteessa. Jos te olette vaikka pelannut jotain futista, jotain te olette saaneet jonkun palkinnon, ollut hieno päivä, seuraava päivähän yleensä vielä menee niin kuin sille, että se on tosi helppoa kaikki, kun on sellainen voimaantunut voittajan olo. Mutta jos käytte miettimään sitä, minkä takia viikon päästä ei enää ole se sama olo. Sehän ei niin kuin johdu mistään muusta, kun te olette itse vaan valinnut, että nyt mulla on vaikka looseriolo tänään. Jostain syystä ihminen valitsee niin. Te voitte valita, että teillä on joka päivä se sama fiilis. Aamulla kun te lähdette tekemään asioita, mä teen itse niin, mulla on joka päivä hyvät päivät ja tuutte vielä kuulemaan tästä. Toisen se jopa ärsyttää. Se on mun valinta. Mä valitsen itse, että mulla on hyvä päivä. Mulla on ihan sama, miten muut sen kokee ja näkee. Koska on paljon ihmisiä, joilla on aina paskapäivä ja ei se ole multa pois. Ei se mua häiritse, jos joku haluaa valita sellainen tien, niin kuin aina kaikki vaikeat. Eli se onnistumisen tunnekuva oli se, eli haetaan elämän vaiheesta jostain aikaisemmin sellainen hetki, missä on ollut tosi helppoa kaikki, missä on ollut hyvä fiilis. Etitään se kuva, ja niitä ei etitä montaa, se on mieluummin 1 tai 2 kuvaa, koska mä en halua, että on sarjakuva fiilis mielessä, kun yrittää miettiä sitä omaa onnistumisen hetkeään. Se pitää olla selkeä, konkreettinen 1 hetki, milloin on ollut parhaimmillaan. Ja siihen pyritään, että se olisi aina se sama fiilis. Sen jälkeen etsitään vahvuuksia, eli juttuja, missä te olette hyviä, niitä kuvitetaan. Et jos sanotaan, että mä oon futiksessa, laitetaan siitä kuva. Jos on mitään, mikä liittyy tunneälyyn, empatiaan, mitään sellaisia asioita, missä kokee, että on hyvä, niihin panostetaan enemmän. Koska se on sellainen alue, mitä pystytään kasvattaa pelkästään sillä, että sä kerran huomaat, että okei, mä oon empaattinen. Sun tunneäly tuplaantuu siinä jo saman tien, pelkästään, että sä käsittelet sitä asiaa. Ja tunneälyllä taas toisaalta pystytään korjaamaan paljon muita asioita. Se aiheuttaa sen, että kun te opitte sitä asiaa käyttämään hyväksi oikealla tavalla, niin teidän ympäristö auttaa teitä. Eli vaikka te ette jostain asiasta selviyty sitten, niin teidän ympäristö vie teidät maaliin. Jos ei ole tunneälyä, niin ei saa ikinä sitä tukea. Vahvuudet. Vahvuuksien jälkeen etsitään unelmia. Kaikille ei ole hirveän
tuttu ja voi kuulostaa oudolta ja mä kerron sitten tarkemmin mitä tarkoittaa unelma. Unelmat voi sekoittua fantasioihin ja sen takia se käsitellään sitten erikseen, mistä on kysymys unelmassa. Sen jälkeen on sellainen kuin 100 tavoitetta. 100 sen takia vaan, että siinä on joku numero edessä. Jos aletaan laittaa vain tavoitteita, yleensä niitä on vain hyvin vähän. Mutta sen takia 100, että tulisi paljon ja pienempiä. Muuten ensin se on sellainen lampunhenki fiilis, että voi vaan pyytää 3. Tarkoitus, että saa 10 sinne niin, että alkaa tulla sellaisia pieniä välitavoitteita, yksinkertaisempia. Ja siinä on ajatuksena se, että näette, miten ne tavoitteet toteutuu omien valintojen pohjalta. Alatte tekemään oikeanlaisia valintoja, tavoitteet toteutuu, sä näet, sä merkkaat sinne, okei, tavoite toteutunut. Ja siitä saa ymmärryksen paremmin konkreettisesti siihen, että ne unelmatkin toteutuu. Tavoite voi olla 3 valintaa ja se on toteutunut. Unelma voi olla, että se on 300 valintaa ennen kuin se toteutuu tai 3000. Mutta siinä ei ole mitään muuta mystiikkaa kuin se vaan, että sä teet niitä valintoja, että ne on linjassa sen sun unelman kanssa, että ne ei ole ristiriitaisia. Ja teillä on ollut paljon tähän asti ristiriitaisia valintoja, mitkä ei todellakaan ole varmaan linjassa sen kanssa, mitä te olette unelmoineet. Ne on johtanut sellaisiin tuloksiin, mitä te ette ole toivonut. Sen lisäksi tässä ei ole enää mitään, mikä on teidän tehtävialueet, sitten on vain voimaannuttajat, sellainen osa täällä, minkä tarkoitus on sellainen. Jos vaikka sä teet kirjaa, niin sitten kun sä oot saanut sinne unelmia ja juttuja laitettua, sä menet vaikka kotiin, niin sä jollekin sun tärkeille ja rakkaille ihmisille näytät sitä sun kirjaa. Ne laittaa sinne jonkun tsemppaustekstin sulle, mutta juttu siinä on se, että ne sun tärkeät ja läheiset ihmiset tuntee sinut. Jos sä nyt olisit vaikka unelmoinut ajokortista ja olla rekkakuski, niin on vähän päätöntä vetää vaikka viinaa aamusta iltaa 7 päivää viikossa, koska ne sun läheiset ihmiset pitäisi suojaa pellenä, koska miten sä voit unelmoida tällaista ja toimia näin. Niin se auttaa itseä siinä, että sä niin kun pystyt hahmottamaan paremmin, että hei, mun unelmat on näitä, mä oon kertonut ne, nämä ihmiset tietää, että mä haluan tehdä tätä. Mä petän niin kuin itseäni ja petän niitä ja mä käyttäydyn niin kuin naurettavasti, jos mä en toimi niin. Mä kerron niin kuin rehellisesti, miten mä oon tämän ajatellut. Siis. Se voisi niin kuin ajatella, että siinä vähän niin kuin kusettaa itseään, mutta ei se nyt ole sitäkään, vaan se on päinvastoin. Ollaan niin kuin täysin rehellisiä. Näytetään, mitä halutaan tehdä. Mulla ei ole tällä erää oikeastaan muuta lisättävää. Täällä on useampi ohjaaja, ketkä voi teidän kanssa tätä tehdä.